ylivoimaa pyörittelee. Aarnio viime kaudella Indiansissa, täksi kaudeksi sitten Hämeenlinnaan siirtyy tämä 22-vuotias hyökkääjä, ja nyt jättö siinä Siproselle. Siprosen laukoo takaa kulmaa ja sinne heilattaa tämän ottelun avausmaali. Timo Juhansson, kokenut hyökkääjä. Takatolpalta Juhansson laittaa pallon maaliin. Loistava syöttö Lastikalta ja vähän siinä seisoo nyt Laspin alivoima. Kuitenkin tämä tilanne ja Steelers saa pallon itselleen. Gryffindor siitä kiertää Lavosen ja lähtee laukomaan. Maali edestä haetaan siitä omaa pelaajaa ja paluu palloon siinä ja siitä laittaa Aleksi Kulmala 0-3 jo. Steelers on vahva ensimmäisessä erässä. Hakemaan neljättä maalia jo. Saukkoselle siitä syöttöpiste. Kainulainen maali edestä ja nopeasti tulee kuittaus toiseen päähän. Tärkeä maali Laspille heti maalin jälkeisessä vaihdossa 14. Gryffors, näveri lähtee sinne karvaamaan. Gryffors tuo, keskeltä löytyy hyvin oma pelaaja. Loistavasti pelaa tämä Steelersin kolmonen maali eteen paikan. Meikot sai löytää maali edestä Aleksi Kulmala ja se on Kulmalalle jo toinen pussi. Se on Meikvetsaille sitten tällä kaudella ensimmäinen teho piste seitsemännessä pelissä. Jälleen maalin jälkeinen vaihto ja jälleen Justus Kainulainen tekee maalin. 22-40. Viimeksi meni 14 sekuntia, nyt menee 19 sekuntia. Syöttö viereen Grönforsille. Pitkä heitto sinne. Siellä Saukkonen takatolpalle. Loistava syöttö ja Aleksi Kulmalalle hattuja. 29-25 ja kolmosketjun sentteri Aleksi Kulmala on nousemassa kyllä isoon rooliin tässä ottelussa. Lastikalla huippupaikka tehdä 2-6, mutta ei mene, just Kainulaisen syöttö, Lastikka katkaisee seuraavaa paikkaa, Lastikka ei enää hukkaa, loistava laukaus ja paha menetys siinä. Joulukuuta, taitaa olla maanantai päivä, niin TPS Steelers Turussa noissa. Tuossa nuo pelit molemmilta. Ennen tuota joulutaukoa Justus Kainulainen laittaa hatun naulaan täällä. Kohti Las päätyä, Nivala katkaisee ja pitää pallon itsellään. Korhonen 4-3 vastaan tilapäisesti. Las pääsee tuossa hyökkäämään maalin eteen pallon ja siellä on Roope Kainulainen sekä Rasmus Kainulainen kavennusta yrittämässä. Loistavaa syöttö tulee Justus Kainulaiselta ja Matti Korhonen napauttaa ilmasta pallon maaliin.
Korosen ja Pentikäinen päästää Nivalan. Nyt on tuttu kuusikko, joka tuo kaksi edellistä kavennusta. Värkkäsi sieltä löytyy Tuure Ailio keskeltä ja vielä tulee last maalin päähän, minuutti aikaa.